10 meillä on 15 täyttänyt vielä. Niin, Salon alueella koulujen välissä sihteeripitoissa katsomaan, silloin oli lapsia ihan isosti. Mä olin ollut 10 vuotta. Ei silloinkaan kukaan meillä täytyy kysyä, kumpikaan isä eikä äiti, eikä kukaan ei opettaja. Mä ajattelin, että se on oikein seuraava lähtenyt. Se on niin paljon, että treenata kouluja, että haluaisi lähteä maailman hiihtämään ja mettätöitä menemään. Mulla on isä taas sairaalassa. Oi ei. Sitten ostettiin sille se, tai se osti itselleen sen seniorikämpän. Siellä on ihan nytkin ne hoitajat oli sen löytänyt siellä semmoisia. Osattiin niinku pyytää itse katsomaan. Molemmat osattiin soittanut Pissen kanssa. Molemmat soitti toisilleen, että se on niin sekavan kuulla. Aina. Joo. Mikä se punainen lippu tästä? Sofin ja Breifbomban tulos.